niin, taas ollaan matkalla. Tällä kertaa mennään Hartolaan Sahtikrouviin tapaamaan Vesa ja Jaana Kaarttia. Kaartin miitinki siellä. Mennään sinne. No niin, vielä olisi 100 kilometriä kohteeseen. Körötellään tässä Lahden moottoritietä. Näyttää siltä, että tulee ihan hyvä keli, vaikka alkuviikosta sääennusteet näytti jotain aivan muuta. Toivotaan, että voidaan olla ilman sadetta. Hyvä, jatketaan.
niin, hieno miitti. Nyt lähdetään kohti kotia. Kello on sunnuntaina 11.28. Tästä se lähtee. Tää oli mukava paikka. Tänne tullaan toistekin. Hyvä. Tässä onkin tämmönen mielenkiintoinen ilmiö. Tie näyttää ihan tasaiselta. Juu, hyvä näin. Mutta korkeuskäyrän mukaan mennään ylöspäin. Nytkin tällä hetkellä on 116 metriä merenpinnan yläpuolella. Ja jatkuu vaan nousu. No niin, reissu alkaa olemaan loppupuolella. Lähestytään taas kotiin. Hieno viikonloppu, hienojen ihmisten, hienojen tapahtumien seurassa siellä. Kyllä tämmönen homma ihan kivaa. Kannatan ja suosittelen. Kiitoksia tästä. Moikka! Ho ho ho! Ho ho ho! No niin, tässä sitä körötellään. Toveri ei oikein nyt taas löydä tuota nopeutta. Sillä on joku vakionopeussäädin tai joku muu asetus kaasupolkimessa, limpsapullo siellä polkimen alla tai jotain. Se ajaa koko ajan samalla kaasulla, riippumatta siitä onko ylämäki, alamäki 80 vai 100. Tossa äsken tultiin satasellakin 50. Toveri ei saa niinku vauhtia pysymään tasaisin. En tiedä onko sairas, onko vanha, onko huumeessa, onko kännissä vai mitä on. Nyt ainakin kääntyy johonkin, mikä on ihan hirvittävän hyvä juttu. Mene pois! No niin, toveri kääntyi siitä ja menin ohitte siitä ja vilkasin sivulle, että minkähän näköinen kuski siellä on. Tähän mitä, keski-ikäinen kaljupäinen mies puhuu tablettiin! Juttelee tabletin kanssa! Voi hyvää päivää!